Sun pitää antaa, missä me ollaan ja mitä me tehdään. Moi. Ei me ollaan nyt. Mä oon nyt tiivistämällä ottamassa Sara. treenejä. Taas. Moi, Sara tulee sieltä. Moi, te ootte Terdellä. Me tultiin nyt täks. Miten lait yhdessä? Joo. Freestyle. Joo! Laula Hilma. Mistä sä alkaa? Ei edes alle. Joku 50. Koska on sun ylissä. Miksi sä menet noin nopee? Oma Amerikassa kielet osaa. Sorry, no, sorry. Oh yeah. You go, baby. Got no time for haters. Laita kaukaa, älä laita noin läheltä. Laita silmät kiinni. Ei siinä tuu, jos sitä ei Aika haisee. Miksi mä en haista mitään? Oikeesti, onko edes näin? Ota yhteen kohtaan vähän enemmän nyt. Jos mitä laittaa heti. Oho. Piti olla monta sitä. Siis sä oot vetänyt jotain. Hei! Jos kaikki alkaa olla, jee, kun me taas me jatketaan vielä, niin on siellä 1, 2, 3. Miten tää vibroitiin vähän kopissa? Okei, uudestaan sillä smoothisti. Eikö tehdään sen kaikki noi vaatit, jotka tuo pitää aiheeksi? Kuuluu tuonne alkuun. Mä en tiedä, onko se Tosi pitkällä. Muistatteko te, kun teillä oli hyppykilpailu? Teette se molemmat sen. Ai kyllä se molemmat tehtiin. Onko se niin johtaja? Väkkärillä. Just olin vähän katsomaan. I'm a vlogger right now. Yeah. But they went good. Ja ihan sika hyvä. Paikat oli vähän pielessä, mutta sen saa korjata. One hour to... Joo, meidän pitää katsoa vähän juttuja. Joo. Onks teillä sanottavaa? Meni oikeesti siellä. I'm proud of us for that. I think it went well. Don't know. So shut up. Ai, voi laittaa. Niin huuraa. Sä et osaa. Volume control. Hei. Mun on karttu. Mä en puhu enää tästä, ei taas hoitaa. Ei puhu enää. Missä on jotain? I feel happy. Kato mun nousu. Evästyk. Joo, siinä just katsotaan tekniikka toimii sillä kun haluaa. Tänään arvostelussa Hilman karkkimaku. Siis nää on mun favorites. Ne on so good. No hyvin. Koska mä oon syönyt täällä parhaimmat, niin tää ei näytä niinku accurate. Ei siis täällä on vaan joku 5 minuuttia. Mä söin nää parhaimmat niitä. Ja nyt me sopkataan. Nähdään kohta. Heippa! Hei tää sopii muuhun. Tääkin.
Those are out. Joo, Sara taas huusi. Sori, huuto, kova äänivaroitus. Varoitus. Tässä näemme. En. Miten tää vaihdetaan? Tässä näemme 2 idioottia. Mitä tää sanoo? Mitä se sanoi? Ilman keksinyt 5 minutes crafty. Uuden keksinnön. Varmasti paikkaa. Sanooko mä kestää? Hilma. Missä kiusaat Saraa? Missä kiusaat Saraa? Mä en kiusaa, mä saan sen tsekkiä. Sara, en mä tarkoittanut. But clearly it didn't work out, so I'm trying to comfort her. I'm trying to comfort. No, you're not. You're to be mean. I'm part too. Joo. Why am I always organizing? Hey, we're best buddies. Sure. Kyllä toinenkin. Hilma! I'm sorry, but I just like you. Mä en ikinä saanut näin pahaa roustia mun elämässä. Ääni siellä Hilma. Jaa, siis niin. I'm sorry, it was just like joke. Me otetaan tää. Mikä se nyt taas on? Haluais kuulemma raidista ilmaa. Täällä ei kuulemma oo raidis ilmaa. Ilmaa vai ilmaa? Sisä? Ilmaa. Maa. Ilma. No, everything's about you. Rankasta. Mitä? Raitista. Ja kuvaa. Niin, kuvaat se. Mulla on parempaa. Kyllä se tuli. Mä en käydä mistään pois. Niin mä oon se, I just wanna get it over with. Already. Get it over, mut en mä halua esiintyäkään. Ei vaan mulla oli sellainen, että I wanna go. Ei mä näe Paljon sä jännittää? Ehkä 3. 3? No like... Out of 10. Like... 6. Uudestaan, paljon sä jännittää? 1-10. Ehkä 6. Ei mä halua. Entä sulla? Mitä vittu veikkaat? Comment down below. No ei. 8 tai 9. Ehkä 9. Siis mulla on tässä nyt sellainen tilanne. Mä kysyin vaan numeroa, ei mitään selitystä. No. 7 tai 8. Okei. Kysy muuta. Okei, mä kysyn seuraavaksi. Jaan. Mikä on sun jännitys? Ai se varmaan joku... 7 tai 8? Ei. 8. Mikä on sun jännitys? Olisi semmonen 9 vaan. Okei. Mikä sun jännitysasteikko on? Oi, tää on 6. Miksi ketään jännitä? Nyt mennään. Meidän pitää tulla silleen confident walk. Se A-kompi, se menee paremmin. Okei. Jännittää. Ei oikeesti. Ei jännitä. Ei jännitä. Joo, ei. Ylijännittää oikein. On ekais sano. Kyllä muuta.
Tuli pari mistakes. Tuli Ei oikeesti tuli. Joku tunnin päästä niin nyt tuomarit kattoo niitä jotain pisteytyksiä. And then we got the announcement. Sitten RPD. Meidän pitää filmaa se our reaction. It's like, oh. Ei meillä harjoitellut se reaction influence. Sara, miksi? Burrito. Etkö sä suutu mulle burritosta? Don't blame others for your own mistake. Musta nämä kaikki klip on ihan useless. Mä luulin eka, että sä sanoit, että meidän kaikki treenit oli ihan useless, kun tai meni näin. No! Meillä oli esitys. Joo. Ihan okei. Ei not the best. Mut nyt on tunti breikkiä. Me saadaan kohta tietää tulokset. Ei mennä sinne, mä en uskalla puhua siellä. Mitäs muuta? Me saadaan Joo. Crazy. Ja vettä. Give your updates. How did your... Meni mun mielestä ihan hyvin. We had like few mistakes, but like that's the best we did. Me voitiin tehdä. Joo. Joo, ja nyt menee downtown sataan. Moi, kello on nyt 15.40. Me otetaan palkintoja jakoa. I'm so nervous. Yeah. But we did our best, so it's okay. Yeah. Ehkä tuurilla top 3 vois päästä. Yeah. Se on se, mitä I'm like hoping for silleen. If it doesn't happen, that wait. I voi hättää sit. Ei, mä sanoin tuurilla. Wanna say what I want now. Top 5, niin mä oon silleen tyytyväinen, että we did well. Booty baby. That's no no, that's no no. Woo! Ay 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 ay. Woo! Kuka vaan? Phantom Dance Crew! Tervetuloa lavalle, tervetuloa lavalle. So real! Ykkössija menee ryhmälle nimeltä Valentine! Sisällä, joten please. 10 minuuttia ish. Antakaa meille aikaa siirtää nää tuolit. Mikä on teidän reaction tähän? What do you want? Himo, on nyt varovainen, Himo. Älä nyt Ja mä älä se on arvokkaampi kuin mikään kulta. Okei, otetaan valmiit. Joo. Alright. Okay. Crackers? I don't like those. For you? Yeah. Onks toi Miku kortti varmaan Miku? Joo. That's cool. Alright. Mä en haluais hankkia, mä olisin make-up. Anna mulla pohjaa. Okei. Riidellä vaikka meikeistä. Tehdään me tää off camera. Okei, no tää on... No siis jos kukaan...
How you there? How you there? How you there? Yeah. Keifi sanoi leffa. I hope we can compete in some way I like to before. Thank you. First competition and we won. Yeah. Nani, here we go again. Bye. My god. Congrats. Yeah. And our Se oli vähän. next month on the 19th, so come there. Mitä? Our RP. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Meidän RPD 19.7. You know it. It's Sarah's birthday. Älkää kertoko kaikki. Everybody. On niinku go beat it off. Poikki, poikki, poikki.